Minecraftingin pariin. Ensimmäistä jaksoa viedään. Ja täällä on mun kaivos. Tästä mä ei viitti enää kaivaa enää, kun siihen tulee sellainen ärsyttävä juttu muuten. Niin. Ja se tekee sen, että mä en pysty pelaamaan sitten. Mut mä haluan kaivaa pois tästä. Sinne tulee tollanen. Näin. Sitten siitä ei enempää. Kun mä putosin sinne yhden kerran, niin mä melkein kuolin kyllä. Hei, missä mun ne kaikki tulitikut on? Onks ne eessä? Tuolla. Turha oltiin mennä ylöspäin. Mä en huomannut katsoa täällä alhaalla, että mulla on tulitikut tuolla eessä. Niin. Näin. Nyt taas näkee kaivaa jotain. Ja tosin mun pitäis kohta kyllä hakea puuta vähän enemmän. Mä menen nyt sit hakea sitä, ettei kohta tarvii sitten, jos siellä on yöt. Ja siellä on yöt. Mä skippaan sen yön tällä tavalla. Nyt siellä on päivä. Mä voin hakea puuta. Näin. Nyt voidaan hakea puuta. Missä on lähimmä? Mitä päästä onhan tää nyt jo hankalaa. Tää nyt mennään vähän kenkkuilla tää mukana. Mut onneksi tässä oli lähellä puuta. Muutenhan siitä ei olisi tullut mitään, jos mä olisin joutunut lähteä hakemaan tuolta saarelta. Niin. Nyt mä olisin hävittänyt mun talon. Sitten mä ottaisin mennä tänne kotiin. Niin. Se oli ehkä vähän huono juttu. Ois ollut vähän väärä juttu, jos mä en ois päässyt tähän hakemaan puuta. Nyt mä otan tän tästä. No niin. Tämähän puu on oikein nopea otettavaksi. Useimmat puuta, niin mä en pysty ottaa niitä näin nopeasti. Otan mun koneen lakaasi just silloin. No ihan kakka. No, käytetään nyt sit No näin. Nyt me saadaan, ei saadakaan vielä. No nyt meidän ainakin pitäis saada se pois. Mä otan tämänkin tästä pois, niin ei näkään saada. Tai täällä ei sit oikeesti oo.
mutta... Ei kai nyt ala tule yö taas. No jos tulee yö, niin mä pääsen skippaamaan sen. Tuollakin on. Niin sitten apua. Apua. No niin, ja sitten alas. Ton mä haluan syödä nyt pois. Sitten haluan noin. No joo. Näin herkullinen. Herkullista nami. No niin, sitten takaisin alas kaivoksiin. Paitsi yhden jutun mä haluan tehdä. Mä laitan takas, mä laitan takas. Tonne. Itse asiassa tonne. Sitten joo, näin. Sitten eeltä ja sitten takas alas. Hetkinen, eikä siinä ollut hiiltä. Ei. Ihan alas. Mä löysin hiiltä! Hiilikaivos tuli tänne. Paitsi että mä katson onks tuolla jo. No tietysti. Ei liikaa hiiltä. Niin kohta se loppuu kuitenkin. No hyvä, että edes jostain löytyy hiiltä. Ei hiisvatti tätä ihan liikaa tällä hiiltä. Ei jumala. Siisus. Voiko siisus? Siisus. Nytkö se loppuu? Noin, siihen loppuu se hiili. Siihen loppuu sekin hiili. Missä mun rappuset on? Tuolla. Vasta mä en rappuset. No, otetaan toi sit pois tästä. No niin, tervetuloa Minecraftin pariin. Tämä on ykkösen jatko-osa. Kun se viime kerralla pätkäsi niin tyhmästi. Niin. Ei hiisvatti oikeesti. Mistä mä saan vettä? No niin. Ja tää on vähän ärsyttävää nyt, kun tää mun kone on näin sekoileva. No, mä yritän tehdä mulle kupi, josta mä pystyisin hakemaan vettä sillä. Jos se olisi tällainen, ei tuu kuppia. No, tulisiko tosta kuppi? Ei oikeesti, kohta mun pitää kysyä mun veljeltä, miten tulee kuppi. Apua! No ei sit tehdä kuppi. Enkä mä tee sitä kasvihuonettakaan. No niin. Sitten peitetään tämä kuppi täältä. Näin.
sitten joskus täytyy muistaa, että tän seinän takana on, tohon mä jätän kolon, et siellä tulee sit olla se mun kasvihuone, jos mä joskus edes teen. Ja mä menen ilmoon nyt sit, ei kun aurinko menee piiloon ehkä. Niin. No tietysti mä käyn sitten nukkumaan. Kerta kun aurinko menee piiloon. Noin. Ja nyt on siellä taas päivää. Ja. Nyt mä menen sit hakee puuta. Ja sit mä lopetan tän. Ouch! Näin. Näin tämä menee. Näin. No niin.